Ja tervetuloa taas tänne Tourlanien sohville jutustelemaan mukavia. Ja mä oon tällä kertaa saanut sitten pikkasen korkea-arvoisempaa vierasta. Eli vieresellä sohvalla istuu Lanttu ry:n hallituksesta 3 korkea-arvoista herrasmiestä. Jos tästä reunasta aloitetaan esittely, niin puheenjohtaja Joonas Ranta-aho. Hyvää iltaa. Ja varapuheenjohtaja Joni Tikkanen. Hyvää iltaa. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, yhdistyksen kalustovastaava Joona Paavola. Hyvää iltaa. Toimivat myös Loton virallisena valvoina näköjään äänensävystä päätellen. Mä ajattelin ihan jututtaa teitä tästä nyt, mitenkä tämmönen lanitapahtuma on jälleen kerran ilmestynyt tänne jostain tänne koulun liikuntahalliin, niin mitenkä tää nyt ihan käytännössä lähtee nousemaan, niin onko mä Joni oikeassa, että torstaina, eli eilen on rakentaminen aloitettu? Joo, torstaina on varsinainen rakentaminen aloitettu ja sehän nyt ei kuitenkaan ole koko totuus, sillä kyllä tätä on suunniteltu useampi kuukausi, 9 kuukautta, 10 kuukautta ennen tätä tapahtumaa jo ihan niin kuin kerran kuussa pidetty palaveria ja näin, että Sut valittiin tuossa tammikuussa Lantun puheenjohtajaksi. Mikä on fiilis PJ:llä vetää ensimmäistä tapahtumaa? On aina lottovoitto, kun saa näinkin vastuullisen tehtävän kontollensa. Hyvältähän tää näyttää. Tässä nyt jonkunnäköistä pääorganisaattorin virkaakin on, tai viittaa on meikäläiselle harteille yritetty asettaa. En tiedä onko se oikea titteli, kun tässä aika hyvällä yhteistyöllä kuitenkin on tehty kaikkien kesken, mutta kyllähän tää nyt on niinku tähän asti näyttää todella hyvältä. Väkeä on tullut sisään ja kaikilla on hauskaa. Eli uudella konseptilla on menty tähän mennessä muutama tunti. Mikä on puheenjohtajan fiilis? Onko merkittäviä eroja vanhaan meininkiin? No ainakin asiakkaat on vähintäänkin yhtä tyytyväisiä. En tiedä, ei nyt ainakaan vielä ole tullut semmoista katsoa ympärillä, niin semmoista asiakkaiden kannalta merkittävää ehkä eroa, mutta kyllä nyt selkeästi tykkää tästä. Täällä on tosi paljon tekemistä myös näille, jotka ei tule koneen kanssa tänne. Enemmän kuin ennen. Se on ehkä niin merkittävin ero. No, pakko ottaa sitten se ikäväkin aihe esiin nyt kun tässä ollaan, niin mites Joona se netti? Nettihän jaksaa, niin kuin aina on jaksanut. Hieman paremmalla ja huonommalla menestyksellä, mutta kyllä se jaksaa. Ei sitä mihinkään päästä. No se oli ainakin hyvin semmonen, sanotaan kohtelias vastaus tähän. Mutta ilmeisesti kun nyt kerran istut siinä, niin tekniikan puolesta kaikki on sujunut ihan hyvin. Kyllä, että muutamalla kävijällä on ollut taas ongelmia hieman koneen kanssa, mutta ne on tietenkin sumplittu tästä ja ovat olleet sitten hyvin tyytyväisiä, kun on lanittaminen päässyt vauhtiin sen jälkeen. Mutta meillä palvellaan asiakkaita tietenkin täällä eikä siitä mitään lisää maksuteta, että asiakaspalveluahan tämä on koko tapahtuma meille läpi. Mikäs teitä nyt on, sanotaan nyt käydään vaikka kaikki läpi tässä, niin mikä teitä on alun perin ajanut tänne järkkäilemään tämmöistä tapahtumaa? Meikäläinen aikanaan lukion oppilaskunnan hallitukseen, kun päädyin mukaan. Silloin vielä tehtiin tätä tapahtumaa oppilaskunnan kanssa vähän niin kuin sen nimen alla. Niin. Sieltä innostuin. Oli aluksi naasta tapahtumaa kiva tehdä duuna. Siltä pohjalta sitten Joni kävi pitää meillä koululla audiovisuaalitekniikan kurssin, josta houkutteli kovasti tekijöitä tännekin. Ja silloin kovasti kiinnosti AV-tekniikkaa ja pääsi sitä toteuttaa tänne, se oli nastaa. Ja sitten tästä myöhemmin on näitä erinäköisiä tehtäviä sälytetty tämän oranssin liivin myötä. Niin pääsee niinku tätäkin hommaa tekemään kunnolla. Turvallisuussuunnittelu on äärimmäisen mielenkiintoista omasta mielestäni, sitä pyrin ehkä tulevaisuudessa tekemään. Niin. Vieruskaverilla, mitenkäs Joni, mikä on ajanut lanittamisen ihmeelliseen maailmaan? no itse en ole oikeastaan koskaan lanittanut varsinaisesti, mutta tapahtumien järjestäminen on se, mistä tämä homma on lähtenyt liikkeelle ja kiinnostus tähän omalla kohdalla. Ja eniten oikeastaan vaikutti se, että Jokelassa oli ennen 3 erilaista LAN-tapahtumaa samaan aikaan ja koettiin vähän, että haluttaisiin yhdistää nämä kaikki tapahtumat silleen, että ei tehdä 3 kilpailevaa, vaan tehdä yksi iso. Ja siitä se sitten lähti, että pantiin hynttyyt yhteen kaverien kanssa ja alettiin tekemään. Ja sitten Jokelan oli pisimpään ollut täällä paikan päällä nimenä ja päätettiin, että lähdetään sillä jatkamaan tätä. Ja se on siitä siitä on 6-7 vuotta. Joskus 2006 se oli vai milloin nämä ekat nyt sitten tehtiin yhdessä. Niin. Ja tokihan nämä tapahtumat oli silloin paljon pienempiä, ettei nyt tässä mittakaavassa missään nimessä ollut yksikään, että niistä sitten kasvoi tällainen. Joo. Tällainen ja no, eikös meillä ensi vuonna 10 vuotta tuu jo täyteen ensimmäisestä tapahtumasta? Joo. Niin, tässä on nyt taas oikein tulee mieleen, että on vanhainkodin ukkokerho haettu tähän sohville, mutta 10 vuotta ensi vuonna, eli siis se tekee niin paljon kuin 2003 ja ainakin yksi tällä hetkellä paikalla olevista on ollut mukana alusta asti, eli Joona. Muistatko vielä niin pitkälle? Kyllä, se muistaa tuossa viereisessä monitoimitalon kiinteistössähän silloin tuli ensimmäiset lanit pidettyä ja silloin lainattiin kunnalta tila ja muutama kytkin ja sillä päästiin alkuun ja vanhempia autotallista vähän jatkojohtoa sinne ja
sähköt vedettiin ja pöydät löytyi talon puolesta ja silloin se oli nuoruuden, silloin oltiin vielä lapsia. Lanittamaan vaan piti päästä ja näin, mutta siitä se on sitten muuttunut ja kasvanut tähän, että no ensimmäisellä kerralla varmaan ei pahemmin suunniteltu mitään, mutta nykyään tää on aikamoista suunnittelutyötä, että sitä tää suurimmaksi osaksi on sitten vaan toteutetaan tämän muutaman päivän aikana se, mitä ollaan Muistatko vielä, mikä oli se alun perin se kipinä, mikä sut sai lähteen mukaan? En nyt tarkemmin, mutta sen muistan, että Nissisen Pekka, joka sen ensimmäisen tapahtuman oikeastaan organisoi, niin hän vaan pyysi sinne, että tuutko vähän jeesaamaan. Teilläkin on kuitenkin, niin kuin Joonaksellakin useampi vuosi ja muilla herroilla vielä useampi vuosi takana, niin mikä vetää edelleen? Mikä on se motivaattori, millä te jaksatte tehdä tätä niin kuin edelleen? Aloitan nyt vaikka Joonas. Kyllähän tää nyt porukkana on hitsautunut tässä, onko itse nyt 2007 kun on tullut mukaan. Tää nyt on sitten 5. vuosi käynnistymässä tai nyt käynnistynyt tässä, niin kyllähän tää niin porukka on hitsautunut aivan käsittämättömän tiiviiksi tähän messiin. Ja hyvä jengi. Naasta tehdä tämän porukan kanssa duunia. Ja tässä pääsee kyllä toteuttamaan, niin kuin aiemmin sanoin, niin itseään ja harjoittelemaan tätä niin kuin omalta puolelta. Toivottavasti joskus päädyn turvallisuusalan oikeaksi ammattilaiseksi, niin pääsen tässä hyvin harjoittelemaan tämän turvallisuuspuolen toteuttamista ja tapahtumatuotannon toteuttamista. No, miten Joni sitten? Sä et pääse turvallisuuden kanssa tekemään, niin mikä sua motivoi? No, sanotaan näin, että se, että näkee kuinka kanssaorgit ja muut järjestäjät ja asiakkaat nauttii tästä ja kehittyy. Meillä on organisaation sisällä tapahtunut paljon kasvua, mitä on tässä huomattu, että niin kun, se on kiva seurata ihmisten kehittymistä vierestä ja niin kun, jotenkin sitä saa virtaa siitä, että kun huomaa, että muutkin nauttii siitä, mitä tehdään yhdessä, niin se yhteinen tekeminen on se on hieno juttu. Vieläks Joonalta löytyy täydennettävää? No, kaikkihan me ollaan tosiaan tällä kasvettu enemmän tai vähemmän. Osa on ollut jo valmiiksi kyseisen alan tekijöitä ja osa on oppinut täällä tapahtuman sisällä. Esimerkiksi Joonas nyt on vaihtanut reviiriä oikein kunnolla täällä sinne ja tänne, mutta kyllä sitä arvostetaan, kun tämmöistä tekee vapaaehtoisesti tämmöistä hommaa. Eli siis summa summarum, aika monennäköiset ihmiset tänne on päätynyt, mutta kaikki tuntuu vetämään joku semmoinen samanlainen henki ja se fiilis, minkä tästä tekemisestä saa. Ja ovet on ilmeisesti avoinna uusille tulijoille, vai kuinka? Kyllä, tähän tapahtumaan nyt onko 3, 4 vai 5 uutta kasvua? 5 uutta. Joo. Ja he on kaikki lähtenyt hyvällä asenteella mukaan ja selkeästi nauttii tästä tekemisestä. Kyllä äärimmäisen mielellä otetaan aina uusia ihmisiä, innostuneita ihmisiä tekemään. Tää on hyvä paikka kehittyä, niin kuin Joona ja Joni tässä meikäläisen puolellekin sanoi, niin kehitystä kyllä on itsekin huomannut itsessäni ja kaikki varmasti, ketkä pääsee tekemään. Saa vastuuta, jos näyttää sen, että osaa sit kantaa ja osaa tehdä. Kiitoksia teille kaikille ja oikein hyviä lanien jatkoja. Kiitos. Kiitos.